Itsemurhapommi takaisin. Yeah, you know it. En olisi tahtonutkaan olla traitor. Ei vittu, täällä on pienmunasten kerho. Ei saatana. Tuskaro tänne veret. Saatana, kyllä Jeesus. Ei oo homo, jos päät ei kosketa. Sanktioita. Mikä nappi se oli se ostomenu? Se. Se. Se niin kuin Karolina. Se niin kuin, se niin kuin. Mitä hei vittu sulla on? Ei oo näkynyt pitkään aikaa. Huomenta hessu! Ette pois. Me sinä... Jos me puhu kohta, niin teme tappa minuut. Muista. Sama juttu. Ai niin, tää on se secret huone, voi koira. Ja se heiku äsken sinä... Et jos mä kuolen, niin se on heiku. Ei. Niin. Toisinpäin. Sama juttu. Molemmin päin. Kuka on puu mitä, hä? Et liis. Peruna. Oho. Hessu hopo. Teme ampuu sit aseen. Onks tää lorkia? Joo. Mä tapoin tuo pöydän. Tiputti aseen. Ai saatana! Mä rämmänä tänne osaa. Melkein tipuit. Jep, noni. Menoks vaan. Kuka kuvaali? What the fuck? Teme klip. En ollu. En mun. Mulla on vielä. Nyt on jäänsi jossain. Ei ollu minä. Syytön kaikki. Olin. En tiedä, mutta vittu tuo yksi jää lents tonne ainakin. Täällä tippuu ihmisiä. Kuka lentee? Vittuus nättää, on sun propelli. Prop. Muistakaa, et siellä ihme savupiipus on se superlaser, se kannattaa käydä. Ai niin, se on siellä. Ai niin jo. Se on niin kova, että se tappaa sut, kun se meet sinne. Mä älä nyt sitä kerro niille. Anteeks. Mä oon huono ihminen. Ai se nelonen, voi anna mullekin. Ei sitten. Ai se oli saamunaatti. What is this? Mitä? Melkein tapoit mut. Niin no minne vittu sä veit sen minun tynnä? Varottakaa. Hei, luo ei tuus katto. Täällä on savupiussa jotain. Monta teroa tällä Kolme. Meitä on kolme. Niksu, miksi sä tapoit Plahi? Koska olen etsivä. Jaa, no siitä. Oho. Eikös niin pupi vaan yritä kattaa minua. Kusettaa kuin. Siellä on muuten sitten dispenseri. Oho. Jumalauta, vittu. Ai tää selvä on. Kauhee munkki. Jää heti hypätä laivaa sisään, mutta tuo seinällä on nyt edes mennyt pois. Uhuu. Honk honk. Mutakoliräjähdykseen ei siin mitään nähtävä. Niin, tottakai. Voit mennä kattoo. Kuolisien seinällä on. Jep. Oi vittu, tää ruori on kova. Kuten on kullinikin. Hei. I'm so happy. Vanha kunnon huuke. Kuka nöyttää peittästä C4-sen ääntä? Tää on räjähtänyt jo 2 C4-sta ja Blahilla oli 2 krediittiä. Ja traitoreita oli 3. Notsure, tää on muoviluoti sun doshiissa. Ai jaa. Mitä? Kuimot niitä oikein. Vittu, se on hessu kuitenkin. Kuka räjäyttelee pienmunasten kerhoa? Okay, ei saatana. Okei, piippaa täällä vitun tornissa. Se on helikopteri. Ei,
Kyllä vähän enemmän se nelos. Piippaa vai? Jep. Vittu äkkiä karku. Ai tää ei oo vieläkään lukkiin tää rundi. Tää ekste täällä yrittää snipailu. Vieläkään ei oo lukkiin tää rundi vai? Ahaa! Mä jähti taas kerran. Joku vissi kuvaa. Voi vittu! Hässu! Haha! Kuolin vittu propelli. Jäin kiinni siihen oveen ja pomppasin sinne vittu propelli ja kuolin. Live-checki ois kyllä ihan siisti. Mä tykkään esikin kuolin, jos tiedät mitä tarkoitan. Snippu ja norppi. Ja faili on jossain. Ne oli kaikki muuta alussa. Se vene menee. Mikä vene? Ei tässä ole meidän laiva. Joku latailee täällä kannen alaset. Knortti joo. Knortti on near death kyllä. Eiku niissä oli se toinen kenttä, jos oli vene. Joo. Mitä, onks sulla puukko kädessä vai? Ei. Mikä puukko tuo on? Disko. Voi. Voi jumalauta! Rip. Ai vittu. Rekt. Kuoliks se snipu kitkut? Snipu fiin! Terve! Ai en mä sitä ainakaan tappanu. No kovat on rollautit menossa, se ei oo kuollut. Mihin snipu kuoli? Nyt on mora. Jaa. Snipu mä jäin siihen helikopterin oveenkin ja pomppasin sinne propelliin silleen jes! Mä näin kyllä. Vittu, oli kiva silleen, rundi alkaa yritän hypätä helikopteri, ovi menee kiinni ja pomppaa sinne propellia lennän vittu. Näki failin viimeiseks. Ai jaa, se on faili. Missä mun ruumis on? Hane! Se on siellä meressä, se on siellä ihan... Mitä vittu? Se on kellunut kuolakellu. Jei. Tonne lensi, mä en edes lentänyt tonne suuntaan, kun mä kuolin. Kyllä se lensi. Mä lensin tonne missä... Mä lensin tonne päin missä plahin ruumis on. Hyvä suunnitelma. Knortti nyt on ainakin Tero, mutta ketä muita siellä on? Ekste. Mä painin. Heku aina. Okei. Ekste. Hyvä Heku. You can do it! Voittaa vahinkosta vielä. Heeku, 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 heeku! Kahden kilon heeku, kahden kilon heeku! Ohja, ohja! Jytky! Eiks tässä on nyt sitä ihme juttu, että tota, Teroilla on eri aika kuin muilla? Tai siis näkyy. On, on. Se on tuo haastemodio. Heeku! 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 Mä heeku! Se nelosii kaikkialle. GG Nouree.